Oletko muuten koskaan paskon bussipysäkille? No en. Ootko sinä? No on, kerran Keravalla. No, minäkin Keravalla. Ootko muuten koskaan ottanut letkua essiin julkisella paikalla? En. Ootko itse? Oo, me kerran. Keravalla. Oo, minäkin Keravalla. Ootko muuten koskaan ollut eläimen kanssa sillain? No en. Ootko sinä? No oon, kerran Keravalla. No, minäkin Keravalla.